Vittu säteet. Kovaa kun pelaa tämmönen. Mene sit ovesta, siellä on Souli. Se on täällä jos. Tuo on sun viina. Onks siinä kaappi? Vittu sieltä pamahtaa morso päälle. Kato sen taakse. Kato maljakkoa. Heitä se. Tuo kasvit! Se ei ollut kasvi. Eikö? Tuo ukkonen on... Tuo ukkonen vitu kuumottava. Vittu susta tulee iso siivoja. Sun pitää mennä tonne missä on noita paskoja. Aukeeks. Läppä oli. Vittu. Sinne onks siellä morso? Siellä on haarniska. Ei ota jollain heittää vittu. Tuoli. Tuolilla vaan vittu haarniska. Pistin paskaksi. No, hei. Iiro lopeta. Okei, joo. Iiro tässä ei saa säikäytellä, koska... Luuta! Joo. Ota maitin luuta, ota maitin luuta. Toiseksi. Ei vittu vähän lähempäs. Otas luuta. Luudaa päähän vaan vittu. Ei. Siitä sä juoksit sen. Mistä täällä kääntää tätä? Oh fuck you. Niin nyt ei, sä et osu. Varmaan sä et osu. No ei se nyt häiritse. Ota tuoli, ota se. Silvaa kilauttaa päähän, niin se on siinä. Soman hit Mun goal. tulla pelaamaan. Ei Vittu sä et tuu mitään, mä pelaan nextia, koska mä... Ei. No Nyt! Nyt! Vittu sä et saa sitten päätä. Vihaa haarniskoi. Katso päältä. Ei vittu. Mene nyt lähemmäs poika. Vittu se heiluu se pää. Kato siitä eellä, sit se ei näe. Haariskalla näkyy. Konsentroi murhaa. Älä jaksa. Kela kun sä et pamahtaa morsu tuolta kuuma. Mitä vittu? Vittu! Nyt kuumattaa. Tää vittu. Tää rupee pelkää, ei kun mä tiedä, että on... Tää vittu. Sieltä tulee morsu. Vittu. Vittu pusi. Vittu se heiluu. Se pelkää. Toi katsotaanpas. Sun pitää panna jiit. Eikö missä on se? M. Tää on tää journali. Ei siinä lukee joku follow jotain. Pane. Follow the liquid trail. Oh fuck you. You follow the trickle. Vittu siellä on päässä joku vitun morsu. Oli hiljaa. Crystal clear. Mikä? All is good. Tinderboxes. Et saa, ei sulla öljyä. Ei mulla... Hei nyt oo vittu hiljaa. Oi. Vittu. Sieltä tulee. Sieltä tulee morso. Älä nyt vittu pelota mua näin paljon. Nyt hiljaa. Se morsu pitää aika ilkeet ääni kun lähtee sun. Vittu. Nyt hiljaa. Yes. Uskallanko mä avata tän kaavin? Et. Vittu sun pamahtaa morsu päälle, para morsu. Mitä vittu rauski? Mä oikeesti tiedä mitä rauski pystyy pelaamaan. Siellä on morsu. Ei tän alussa Ei tässä alussa voi. Vittu sieltä pamahtaa morsu. Niin kannattaa tunkea se pää sinne. Mikä siellä on? Dressman. Dressman white shirt vittu. Oot sä nähnyt sen? Joo. Dressman White Collection vittu. Se avasi tovi. Mä suljen sen. Avaan sen. Suljen sen. Vittu. Miten se... No, vittu! Raiskaa vielä ovea vähän. Onko ne Orru pelaa! Tunnen te lait. Vittu, kuka vitu sairas keittää tällaisia pelejä? Täällä on vittu tunnevammainen. Mä otan tuo. Apua. Hei, apua. Mä pelottaa ihan vitusti. Se menee tuonne alas, on pakko mennä sinne. Ei jumalauta. Se on kidutuskammio. Miten joku on tehnyt? Mä heitin tuolin pois. Vittu saat niistä. Otan lisää. On tää White Shirt Collectionista vaan vähän lisää. Ei kannata, se onhan turvassa. Miten joku vittu... Kuuntele tätä ääntä. Miten täällä... Oliks toi tuuli, joka kuuluu äsken? Vittu. Tää on vitun pelottava. Tää pelaaja... Mä deleettaan Tää tää pelaajalla ei oo ihan all clear. Ei, mä en vittu mene tonne. Sulla on pakko. Vittu mä vihaan tällaisia ovia. No! Oh, God! Oh! Nää varmaan keitä.
Keitellä on ihan kiva tehdä. Kela niitä custom storeja kun toisen tehnyt sellaisia vitun pelottavia. No ottaa sellaisen... Nopeasti häppää nyt. Siellä. 6 seinää. 16 seinää. Oi Siellä on vitu, jotain. vittu. Kirjoja. Books. Throw the book. Throw the book. Throw the book. Throw the book. Pitäis tehnyt kahdesti tolleen jo. Älyttömän perseestä. Vittu. Ei täällä ole mitään. Ei siellä on mitään, vittu sit sieltä tulee. Olen suihkussa. Oi vittu mä vihaan tota ääntä. Mä oon kattonut liikaa rauski. Vittu! Oi, mitä ne kaikki menee? Heitä stilttiskilli päälle. Ai niin, se on liikaa skyrimiä. Olis pitää laittaa kamma täysillä. Laita. Laita kamma täysillä. Optimals. Sitten graphics. Sitten kamma tos. Pistä sitä näin täysin. Niin vittu näkee jotain. Nyt ei kuule. Oi vittu huono. Kyllä sit kuumattaa, kun se morso jähtee sun perään. Vittu mä otan kirjaa. Pamota sitä kirjaa päähän. Morsos tulee vaan yli entistä. Ei kun tässä käy jotain, että ammutaan haulikoita tai jotain. Mistä tiedät? Lantern! Yes. Saatiin ainakin lanteri. Vittu, se on helpottavaa se kyllä loppujen lopuksi. Miten niissä yllyis? Kirjoja. Books! Onks Tintermuks? Älyttömän OP. Kato ylhäällä. On oikeassa. Höydämässä. Okei. Vittu, taso. My hand is shaking, my hand is... Oi vittu. Oi vittu, onks sulla morso perässä? Joo. Vittu mä katon kun... Plavin käy. Hei tossa on. Mistä otit damagea? Mä hyppäsin. Joo mä hyppäsin, otin vähän DMG. No vittu, hei katsopa korkea toi. Mene Mene hyllyyn kirja. Hei vittu mä oon hyvä. Mä Kaspar pistän tää Facebookiin, koska mä oon nilkä. Et vitus pistä. Pistä. No okei. Ei. Tinderbox! Kynttilähän se on perkele. Tinderbox. Eli synkkäri. Niin. Mene kiinni. Nää äänet on vaan vitu, nää äänet on sikakuumottavia. Älä. Vois pistää äänet pois. Ei vitu, se on pussit pelaa ilman ääniä. Ei niissä ole mitään hyötyä. Se muuten vaikeuttaa vaikka pelaamista loppujen lopuksi. Katsi tää morso. Anna. Se morso on aika läpän näköinen. Se on vitun kuumottava, kun se lähtee perään. Ei vitu. Muista käyttää good. Ai vittu mä vihaan tollasia ovia. Pitäis hakea jotain vähän virkistävää, nimittäin alkoholia. Ne vois pelaa vähän. Ei vittu, tää tuli Mikä käsi. vittu rauski voi... Päki oli. Scrolli. Ei noussut. Okei. Tää on niinku... Et tiputa toi muutas toi... Tää on niinku ihan... Miks toi näyttö täris? Tuleeks sieltä morso? Ei tuu. Jätkä vaan kirkuu, tää oli ihan yksi. Mitä hei? Mitä vittua täällä on? Eiks se... Nää! Ei saatana, tää on perseestä kuin käsi tärisee. Täällä on uuni. Seksi uuni. Mistä Oho. croucher? Ota lanterni. Hei, mulla on lanterni. Sulla ei oo lanterni. On mulla. Tulee ovi. Mä tiedän, mitä mä käytän sitä. F. Sinne menikin sun tulet. Ei se niin nopea. Tinderi! Mikä se takana on vielä? En mä tiedä. En mä tiedä. No mene nyt sinne oveen, pussimään. Hei. Okei. Kuka tässä vielä on, kuka ei? Juoksit karkuun vaan. Se meni itsestään kiinni. Vähän työssä syys. Tehostaa kaikki tähän. Kaikki johtaa tähän. Niin kaikki Mennään. En mä uskalla ottaa, mä en halua katsoa. Kato toi, sun pakko katsoa toi. Fuck the police. Ota se. Mitäs mä heittelen? Tämä video on ihan tylsää, et sä tee sitä. Bla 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 bla. Nyt me tää olikin siinä, sit me vaan herppaillaan täällä eikä luettu mitään. Täällä on vaan verta. Verta! Hei. Ei vitu huorat. Ui vittu, tää on kuumottavaa. Tässä tapahtuu aina jotain pahaa. Koko ei tapahdukaan. Tässä mä oon vaan väärässä. Uudestaan. Hieman.
Okei, mä pistän nyt lyhyen. Se avautu sovi, siellä on oven takana. Se oven takana. Tulee ihan sellainen morso kohta. Sieltä tulee morso. Ei tuu vielä, mut kohta tulee. Kohta tulee, vittu sit sä lähet haneen. Entras altaa ihan vitun huomattavaa. Katso jotain videoita, mitä on aina pahin. Älä... Vie se tenkku vittu alas, vie se nyt alas poika. Joo. Onko hyvä laatuus oikein? Mitä kyllä, älä tuhlaa Tinderiä. Ei tää Tinder. Ei kun siis, Ei Olli. tuolla. Next shift final moving. Hyvä, yes. Tää on kyllä ihan perseestä. Nyt kerrotaan, että miten juostaa. Täällä on se morso. Täällä on se. Turpa! Nyt. Käydä näppäimillä poika. Juokse! Taaksepäin. Onko se morso? Ei se morso nyt tietää. Ovi aukes. Pannos morso on siellä. Ai vittu. Pusimaan. Hallitse itsesi. Kun meillä on toi. Kello kun toi avautui itsestään ja sieltä tulis morso. Vittu! Vittu mitä paskaa. Pistä kohta äänet. Vittu mitä paskaa. Paskapeli. Noniin. Pidän kovalla. Is in the inside the castle. Alaspäin. Se Hyvä on English. alas. En mä mene alas, mä käyn täällä. Käy vaan siellä. Mut se tulee morso tulee silleen. Kyllä se morso. Jaksa, nyt hiljaa, ei puhuta mistä. Ei ainakaan puhuta morsoista. Onko siellä haarniska? Onko tää haarniska? Mä en... Mitä se on? Vitu huora. Mitä se on? Käänny. Siellä on kiviä. Tyli tän morsoi. Kaikki vittu ronkkupiirissä siellä vittu. Ronkkurenki nimittäin. Archive. Sinne vaan ove vaan. Nyt Pussiman ove vaan. Ei, sä olit just... Oliks tää? Ollut. Ei me tultiin alhaalta. Ai niin. Tää vähän pelottaa. Eihän. Mutta oikeesti on 12 minuuttia. Mä Mä vihaan tällaisia huoneita. Kohta tulee morso. Kurkkaa sinne. Rare books. Red Books. Paska. Bla bla bla. 16 on. Iiri! Onks toi Iiri? Mutta pitää se. Mikä vittu toi on? Tuo on mato. Se hyökkää sun. Matomöyriä. Anna se mennä. Ei siellä oo hyllyjä. Onko hyllyjä? Look the shells. Mitä? Oi oi oi. I thought three kyllä. Oh, salla! Ei sitä kirjalla. Kirjava pää. Se on kestä. Erittäin Tuo on hyppisi päälle. Pitää vaihtaa asentoa. No niin hyvä. Varmaan täällä ei oo plantseja ollenkaan. Mä näin tässä vaan. Trickshot. Täällä ei Näit sä mikä trickshotti? Täällä ei oo enää mitään. Kato mikä trickshot. 30. Nyt sä vis. Se oli Jeesus. Tai sitten ei. Toukka! Se oli matto tai hiiri. Ei mikään toukka. Sun munassa oli toukka. Mitä helvettiä? Eikö siinä kokoinen? Oi vittu huora. No tää on helppo. Nyt mä en Ai tää helpotti. Ui mikä se on? Se on välissä sininen sama. Toi. Kirja. Oli me pois mun kamerasta. Kiitos. Älä. Oli vielä se nyt alas, mä halutaan rentoutua Kasparin kanssa. Mitäs nyt se rentoutamisen ottaa? Pelataan menee siellä pimeässä huoneessa. Tää on hyvällä keskellä yötä mitään. Vittu tosi iso näytöltä. Vittu se ois. Se ois sairas. Sen sais nyt jo tohon iso näyttää. Ei pistä. Sit vielä, no täällä on morso. Mun peräs kutisee, ei kutisee. Pistät jokaisen vaan. No vittu totta kai. Ku helvetin iso kartano voi olla. Tää on tehty pientä rape timea kyllä tää. Täällä ei vittu yhtäkään kaa. Kaikki naiset talossa raiskattu ja tapettu. Morso käynyt vähän puuhissa vittu. Minne se meni? Vittu otan tuolla. Tuolta tulee ihan vittu. Sitten kun tästä tulee vasta niitä hyviä kohtia, niin sitten... Mikä vittu sun mielestä on hyvä kohta? Kun morso. Vittu tää on iso. Hei mä heitän Tinderboxia ton päälle. Ei onnistu. Ja korkealla. Ja sit tuoli alle. Saako sen? Tuolla liikkuu tästä. Pelottaa. Ei sitä saa. Piano! Oh!
No tuo on vitu rasittavia tollasta. Voi vittu. Nyt loppu Tinder. Loppuu just Tinderit. Vittu siellä oli ihan valosaa siellä sit. Ei siellä Päätät lopettaa Tinderit kun tulee Ai tällainen... siellä oli valossa, kun mulla oli vittu lyhty päällä. Oliko sulla yhtään? Oli. Äly! Pelottaa ihan vitusti. Magic. Mä en ota tota. Ei se tapahdu yleensä mitään. Ei vittu se on varmaan tiedät se morsa triggeri. Se on morsaspavni. Tai... Tinder. Sellaista. I was trapped. Toinen hetki tästä pelistä. Tsekkaa nyt kuinka näet tääkin olisi. Onko? No pistäpä... Dressman White Collection. Tai kun Dressman ei olista. Pistäpä gamma ihan pienemmälle. En. Sillä ei enää vittu Erkki omaa penistäkään. Missä se morso viipyy nyt? Mä oon odotettu muodossa ihan liian kauan. It won't open, it's locked. Yay, it's fucked, ol hiljaa. Old Toms. Tää vittua. Kaspar laulis. Minä saada just sydämi. Tuo on vitu vammas, kun tää peli tekee tälleen. Tuolla on jotain. Tinder! Kiitos. Ole hyvä. Mä en tiedä haluuks mä avata. Avaa vaan. Ei se tuu muodossa. Ei sieltä. Ei se voi olla äänkäytynyt. Oli Tinderbox. Se oli Rarebox. Nyt jos saat enemmän oilia, niin sä voit lähteä vitu haneen nopeammin. Tai... Oot sä avannut toive vielä? Ei se on kiinni. No niin se oli se. En mä. Ei. Me oltiin tässä just. Joo. Ei tuo. Oli mennyt pois. Oliks siinä morso? Kuuntele. Vittu siitä lähti äsken. Jos morso on lähellä. Jos morso on lähellä, jos kuuluu tommosia, niin... Kai. Tuo eka kerta amnesia. Piano, soita pianoa. Ei saa pianoa. Nyt on melkein full oil. Nyt trollaa. Pimputtele vähän pois. Paskapeli ei pysty pimputtelemaan. Sinne vaan. Rohkeasti. Miten me sitten tehdään, kun se morso tulee? Ensinnäkin mä lähetän varmaan... Pauseille ihan hyvä. Mietit oikein. Muista panna heti eski. Scroll. Tuo ovi on auki, se on siellä. Oo, Kurkkaa. Katsomorso tulee tuolla. Vittu rupee vähän örisee. Mä olen naurattaa nyt. Nyt mä pelataan yksi. Verisee, kun vennolla. No niin, kumminkin. Ottakaa, mä en mene vielä sinne. Se Ota se vieläkin vittu video. Koko ajan. Et sä oot pitänyt paussia. Joo. Paska vaan sortuu päällä. Tää on triggeri. Mä sanoin.